se, että hyvä uni on tärkeä terveydelle, ei ole mitenkään uutinen, mutta tässä pienessä miniluennossa haluan vähän tarkemmin kertoa, minkä takia ja millä mekanismeilla uni vaikuttaa meidän terveyteen ja millä tavalla sitä voi käyttää jopa elintapahoitokeinona. Ihminen on omalta biologialta eläin ja kaikki ne biologiset rytmit, mekanismit ovat kehittyneet miljoonien vuosien aikana ja nämä muutokset, mikä ovat yhteiskunnassamme tapahtuneet viimeisen 50-100 vuoden aikana, teknologia, vuorotyö ja ne edelleen, eivät poista näitä biologisten vaikutusten merkitystä. Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on otettava askel taaksepäin ja katsottava tarkemmin, mikä on tämä biologia meidän uni- ja vuorokausirytmin taustalla ja millä tavalla me pystytään sitä korjaamaan. Jos me puhutaan unesta, sitten pelkästään tämä nukuttu aika öisin ei ole ainoa merkittävä tekijä, vaan tähän liittyy hyvin vahvasti koko vuorokausirytmi. Eli vuorokausirytmistä uni on vain osa. Iso merkitys on myös hereillä oltulla ajalla ja erilaisilla biologisilla triggereillä, mitkä tapahtuvat päivän aikana. Mitkä ovat ne viisi asiaa, jotka vaikuttavat eniten meidän biologisen vuorokausirytmiin? Ensimmäisenä valon, nimenomaan aurinkovalon määrä, koska ihmisen eläinaivot ovat ohjelmoitu toimimaan sen aurinkovalon keston ja määrän mukaisesti. Toinen asia, mikä liittyy tähän, aktiivinen ja passiivinen aika. Ihmisen aivot ovat ohjelmoitu toimimaan aktiivisesti valoisena aikana ja olemaan passiivisia yön aikana eli pimeänä aikana. Esimerkiksi hiirillä, rotilla tämä on päinvastoin. Pimeä aika on aktiivinen aika ja valoisa aika on passiivinen aika. Tämä ohjaa monella tavalla meidän ruokakäyttäytymistä ja aineenvaihduntaa. Nukkumisaika luonnollisesti. Ja tähän liittyen myöskin vuorokausirytmi. Eli ei pelkästään se, että kuinka monta tuntia me nukutaan, kuinka hyvin me nukutaan, mutta kuinka säännöllisesti me nukutaan. Lähdetäänkö me nukkumaan joka päivä samana aikana, herättäänkö me samana aikana, tai onko se, vaihteleeko tämä päivästä päivään. Isoin ongelma mielestäni nykyisin on se, että arkena, työpäivinä nukutaan liian vähän, 4-5-6 tuntia, ja sitten viikonloppuisin vapapäivinä nukutaan runsaasti yli 10 tuntia tai jopa enemmänkin. Tämä ei ole biologisesti oikea. Ihmisen elimistö ei pysty tavallaan jälkikäteen korvaamaan näitä haittavaikutuksia, mikä tästä epäsäännöllisestä unirytmistä tulee kokonaan. Ja lopulta myöskin monet aineet, muun muassa kofeiini esimerkiksi, alkoholit, joissain tapauksissa huumeet, lääkeaineet ja niin edelleen, jotka vaikuttavat meidän hormonaalisen hermoston toimintaan ja vuorokausirytmiin säätelyyn. On neljä mekanismia, minkä kautta vuorokausirytmillä on vaikutus meidän biologiaan. Hormonaalinen toiminta, ehkä kaikista tärkein. Tähän liittyvä, mutta osittain erikseen, keskushermoston, autonomisen hermoston toiminta. Sisäelin toiminta, esimerkiksi haima. Ja erittäin tärkeä käyttäytyminen. Eli millä tavalla meidän hermosto ja hormonaalinen toiminta vaikuttaa meidän esimerkiksi ruokakäyttäytymisen aktiivisuuteen, fyysisen aktiivisuuteen ja myöskin aivotoimintaan, eli kognitiivisiin toimintoihin. Viimeisen 20 vuoden aikana on tullut paljon hyviä tutkimuksia, jotka viittavat siihen, kuinka merkittävä vaikutus on vuorokausirytmillä ja unella meidän terveyteemme. Esimerkiksi
tutkitusti vuorotyötä tekevillä henkilöillä on 44% korkeampi riski sairastua diabetekseen ja sydänverisuonisairauksiin. Toinen kiinnostava fakta liittyy kesä- ja talviaikan siirtymiseen. Tutkitusti yhden tunnin verran kellonajan siirtäminen eteenpäin tai taaksepäin nostaa sydäninfarktien riskiä merkittävästi noin 3 päivän aikana. Minkä takia vuorotyötä tekevät ihmiset ovat sen verran isommassa riskissä? No niistä samoista syistä, mitä aikaisemmin mainitsinkin. Ihmisen biologiset vuorokausirytmit, hormonaalinen ja keskushermoston toiminta ei välitä siitä, milloin me haluttaan olla aktiivisia, milloin me haluttaan olla töissä, milloin meillä tarvii valvoa, vaan siitä, minkälaiset mekanismit ovat biologisesti ohjelmoitu ihmisen elimistöön. Vuorotyö, varsinkin jos puhutaan yötyöstä, aiheuttaa insuliiniresistenssin nousua, kortisolirytmin kääntymistä. Kortisolinen on iso merkitys muun muassa vireystilan ja sokerirasva-ainevaihduntaan, energia-ainevaihduntaan ylipäätään, leptiinin tasojen muutoksia, leptiinien näin sanotusti energian kulutuksen hormoni, autonomisen sympaattisen hermoston aktivoitumista, verenpainon nousua, sykätasojen nousua, sydämen kuormituksen nousua ja niin edelleen. Mutta samat mekanismit tapahtuvat myöskin henkilöillä, jotka nukkuvat epäsäännöllisesti, eli joko eri määrä tunteja joka yö, ja vaikka henkilö nukkuisikin joka yö, vaikka sanotaan terveelliset 7,5 tuntia, jos tämä rytmi on epäsäännöllistä, eli vaikka se vaihteleekin 0,5 tuntia joka yö, sitten sen siltikin osittain riski ja vaikuttaa näihin biologisiin mekanismeihin. Unen määrällä on tietysti iso merkitys. Liian vähän ja liian paljon nukkuvilla ihmisillä on huomattavasti isompi riski kuolla aikaisemmin ja sairastua metabolisen oireyhtymän ja diabeteksen, plus kaikki ne komplikaatiot, mikä tähän liittyy. Sivussa on taulukko, mikä näyttää keskimäärin nukuttujen tuntien määrä yössä ja metabolisen oireyhtymän sekä kokonaiskuolevuuteen suhteetta. Eli alle 5 tuntia keskimäärin nukkuvat henkilöt on yli 50% isommassa vaarassa sairastua metabolisen oireyhtymän ja kaikki sen komplikaatioihin, mutta myös yli 9 tuntia nukkuvat henkilöt ovat isommassa vaarassa. Diabetikkoiden näkökulmasta mitä epäsäännöllisempi on vuorokausirytmi ja unirytmi, mitä vähemmän on nukuttuja tunteja, sitä isompi on komplikaatioiden määrä ja sitä huonompi on sokeritautin hoidotasapaino. Edessä kiinnostavassa tutkimuksessa todettiin, että täysin terveillä ihmisillä jo 3 päivän aikana tapahtunut univaje tai merkittävä säännöllisyyden muutos aiheuttaa insuliiniresistenssiä sekä beta-solujen toiminnan laskua. Ja se tapahtui täysin terveille ihmisille jo 3 päivän aikana, puhumattakaan sitten riskiryhmän henkilöistä vuosien varrella. Eli vuorokausirytmi, unirytmi ovat huomattavasti monimutkaisempia prosesseja kuin vain pelkästään palautuminen ja lepo, koska ne noudattaa monia hormonaalisia biologisia rytmejä, mitä meillä on pakko noudattaa, jos me halutaan olla terveellisiä. Eli yksi helpommista asioista, mitä ihminen voi itse tehdä, on ruveta nukkumaan säännöllisesti. Ja totta kai unen laatukin paranee aina, jos unen säännöllisyys paranee. Kaikille diabeetikoille, sydänsairauksia sairastaville, mitä vaan elintapasairauksia sairastaville tai kroonisesti sairastaville henkilöille, vaikka myöskin masennus tai neurologiset sairaudet, suosittelen ehdottomasti lopettaa vuorotyö, varsinkin jos siinä on mukana yötyötä, ja siirtyä täysin säännöllisen päivätyöhön. Tai vaikka se olisikaan iltatyö, mutta jossain vaan säännöllistä.